Se on myönnettävä, että aika haikea mielin tässä seisoskellaan. Nimittäin nyt saattaa olla tämän kauden viimeinen melontaretki. Jos ei viimeinen, niin ainakin viimeisimpiä. Ja ollaan keritty järvellä Lopella ja tarkoitus olisi yöpyä tuolla Lintusaarilla, missä ollaan joskus aikaisemminkin oltu muutama vuosi sitten. Ja aika kylmä, itse asiassa pari astetta pakkasta ja pikkasen tulee näköjään luntakin tällä hetkellä. Ja elellään ihan lokakuun loppuun, eli ollaan käytännössä kauden lopussa. Mutta aika luottavaisin mielin ton veden suhteen, että tuskinpa tässä kauheasti ehtii yönkään aikana jäätyä, vaikka on muutama astetta pakkasta luvattu, koska kuten retkiluistelijat tietää, niin uutta jäätä ei silloin muodostu, kun on pilvinen sää. Mutta kaiken varalta otin myös kirveen mukaan, jos tarvii ranta saada jäästä irti ennen kuin pääsee tonne meloskelemaan, mutta muuten kyllä näyttää ihan hyvältä ja ettei sen puoleen. Tämän videon sponsoroi Keskisen kello ja puhutaan jossain vaiheessa reissua tästä Suunto Vertical kellosta. Mä oon monta vuotta käyttänyt Suunnon kelloa retkeilyssä navigoinnin apuna ja sitten ylipäätään niin turvallisuus mielessä. Muutama sana niistä jossain vaiheessa tätä reissua, mutta kyseessä on kuitenkin ihan tavallinen retkivideo. Mutta tervetuloa messiin ja lähdetään tästä menemään. Mulla on hiukan sellainen kutina, että ihan välttämättä tällä reissulla ei nähdä muita vesillä liikkujia. Ei ollut yhtäkään autoa tuo parkkipaikalla lähtiessä ja muutenkin vaikuttaa todella hiljaiselta. Ja tämähän on järvi, missä ei ole kuin muutama hassu mökki, eli tää ei ole kauhean. Ei olla erämaassa, ollaan kuitenkin tunnin ajomatkan päässä Helsingistä, et siinä mielessä niin ollaan erämaisissa olosuhteissa, jos vertaa, mutta tosiaan tää on yksi harvoin järvi, missä on tosi vähän mökkejä. Kyllähän mä melojana tietenkin valitsen kesän, jos pitäisi valita yksi vuoden aika, mutta on tässä oma tunnelmansa tässä loppusyksyssä, alkutalvessa, kun luonto on täysin hiljentynyt, mistä ei kuulu mitään. Ja on tässä fiilistä. Tuli mieleen tästä kellosta ja ylipäätään teknisistä vimpaimista niin kuin luonnossa liikkujan käytössä. Niin mun mielestä mulla on semmoinen niin tavallaan rajanveto siinä, että jos se tekninen laite tai ylipäätään tämmöinen nykytekniikka niin ei muodosta sellaista muuria sun ja luonnon välille, vaan käytännössä parhaimmillaan se niin auttaa sua liikkumaan luonnossa tai sitten nauttimaan luonnosta, niin mun mielestä siinä on tavallaan se raja. Et tulee mieleen ihan tälleen niin nykyajan muutkin materiaalit, esimerkiksi Gore-Tex tai vaikka nämä kanootit, jotka tehdään tällaisista kuitumateriaaleista, niin että jos nyt sille tielle lähtee, niin että kyllä varmaan niin just noin alkuperäiskansat tuolla Pohjois-Amerikassa, kun tekivät kanootteja koivun tuohesta ja laskivat siellä koskia ja käytännössä jokaisen kosken jälkeen kuulemma kanoottia piti aina paikata, että pääsi jatkamaan matkaa, että se oli sellaista niin kuin jatkuvaa korjaamista. Niin mä veikkaan, että jos ne olisi saanut tällaisen Novacraftin esimerkiksi tai ylipäätään tämmöisen kuitukanootin käyttöön, niin olisivat varmaan ottaneet ihan mielellään. Ja sitten ylipäätään tavaroita ei enää tarvitse kuljettaa missään puuvilla säkeissä, vaan on tommoset niin täysin vedenpitävät niin kamppeet ja on Gore-Texit ja kaikki, niin siinä on niin esimerkki semmoisesta tavallaan nykytekniikasta, joka helpottaa sua ja tekee siitä niin luonnossa olemisesta nautittavampaa, mutta sitten jos se tavallaan muodostaa sulle sellaisen tavallaan muurin sun ja luonnon väliin,
mulla se on käytännössä esimerkiksi niin podcastit, että kuuntelen arkena paljon podcasteja nappikuulokkeella. Mä pääsen siinä niin kuin ihan toiseen maailmaan, mutta sitä mä en taas halua tehdä täällä, koska mä haluan olla niin kuin aistit valppaana. Että vaikka ei täällä just kuulukaan yhtään mitään tällä hetkellä, mutta mä haluan pitää sen mahdollisuuden itsellä, että jos sattuisi kuulua joku luonnonääni, niin mä oon silloin niin kuin aistit valppaana. Mutta esimerkiksi toi navigointi, niin tietenkin kaikkien retkeilijöiden kuuluu osata käyttää paperikarttaa ja kompassia, kuuluu perustaitoihin, mutta sitten jossain tilanteissa, niin esimerkiksi niin Joutevedellä, missä nyt on viime aikoina käynyt 2 kertaa tänä kesänä, niin se on sellaista sokkeloista saaristoa, että käytännössä vaikka mulla on suunnistustaito, niin sitten olisin kyllä vähän pulassa siellä ilman GPS, ja sitten musta siinä tullaan niin kuin siihen tärkeäseen aiheeseen, että se auttaa mua nimenomaan nauttimaan siitä luonnossa, että ei tarvi olla koko ajan nenä kiinni paperikartassa, vaan mä voin, kone kertoo mulle mihin mä meloin ja sit mun ei tarvitse keskeyttää sitä melomista tämmöiseen jatkuvaa kartan tutkimiseen, mutta tää on henkilökohtaisia asioita, mä tiedän, ja jotkut on tosi paljon vastaan GPS-laitteita, mutta mun mielestä se on niinku tavallaan vaan tekee siitä retkestä tavallaan, että jos on vaikka tarkoitus tehdä tosi pitkää matkaa, niin totta kai se helpottaa, että jos sun ei tarvi ihan koko ajan pysähtyä suunnistuksen takia, ja sitten tosiaan whiteout-tilanteet ja tommoista, kun ei näe mitään, niin tietenkin asia erikseen siinä. GPS on tosi hyvä ja tolleen, mutta täytyy sanoa, että kello ja tommoset GPS-laitteet ei sit taas toisaalta ole hyviä, tai missä paperikartta on hyvä, niin kokonaisuuksien hahmottamisessa. Eli jos olet pitkällä retkellä, vaikka viikon retkellä, niin tietenkin se paperikartta kun levitetään, niin siitä on helppo tarkistaa, mihin mennään tänään ja mihin mennään ylihuomenna ja niin poispäin. Et se on niinku vähän mahdotonta kellossa sitä kokonaisuutta tarkkailla kesken retkeä, mutta kuitenkin. Mä puhun vähän myöhemmin tuosta kellosta vielä tarkemmin lisää, mutta tuli vaan mieleen tossa, että mitä mieltä te ootte, että kuuluuko nykyajan laitteet ja materiaalit sun mielestä retkeilyyn, vai ootko enemmän semmonen perinne retkeilijä? Kyllähän me tähän jäädään. Tuohon saa telta hienosti tuohon pystyyn, ja muutakin tosi hieno leiripaikka, niin kuin mä muistelinkin. Että erittäin jees. Erittäin jees. Jäädään tähän näin. Hieno ilta tulee tässä. Taas pastavedet kiehuu. Eka kertaa käytös tällainen Kootamon mauste, tommonen vähän bushcraft-henkinen tämmönen maustehommeli. Otetaan täältä suolaa ja laitetaan sitä keitin veteen tonne. Joo, mä ajattelin tehdä sellaista pastaa, mihin tulee pinaattia, tuoretta. Sitten mulla on vähän kirsikkatomaatteja. Sitten mä kotona
uunissa kypsensi pekonia valmiiksi ja sitten vedin tämmöiseksi pieneksi palaseksi ja laitoin purkkiin ja sitten on vielä crème fraichea. Tässä on se idea itse asiassa, että mä käytän näitä kaikkia näitä paitsi pastaa. Niin käytän vielä aamiaisellakin huomenna, niin se on aina kuin yhdelle hengelle kokkaan, niin sitten mä aina yritän miettiä sille, että pystyy hyödyntämään niitä, esimerkiksi kun ostaa tämmöisen crème fraichin, niin siinä on aika paljon yhdelle hengelle yhteen ruokaa, niin sitä aina koitan miettiä sille, että miten sitä pystyisi hyödyntämään sitten. Esimerkiksi sitten seuraavana aamuna, niin kohta näette, mitä näille tänään tapahtuu ja sitten mitä huomenna aamuna. No, jatketaan tätä projektia. Suurimmat vedet voi kaadella veket tästä, mutta ei kuitenkaan ihan kaikkia kaadeta. Ja sitten laitetaan puoli purkkia crème fraîchea. Sitten pilkoin äsken näkyykö kameraa. Pinaatit, jotka menee tosi pieneksi, niin ei tarvitse silleen miettiä. Tässä on paketillinen pekoni itse asiassa, voitteko uskoa, tässä pikkusessa purkissa. Sitten vielä täältä mauste. Arvotaan joku hyvä mauste, ainakin musta pippuri ja ehkä ripaus paprikamaustetta. Mulla on kuivattu rosmariini, laitetaan sitä vielä. Musta retkiruoka on silloin onnistunut, kun tulee semmonen fiilis, että sitä voisi syödä kotonakin. Ja tästä tulee semmonen fiilis. Kello on vähän yli 6 ja ihan säkkipimeätä tuli yhtäkkiä. Ja alkaa tosiaan niin kuin ne ajat taas, kun alkaa olla nämä retkivideotkin vähän tämmöisiä tumman puhuvia. Koittakaa kestää. Kieltämättä vähän kysyy mielikuvitusta tähän aikaan vuodesta, varsinkin kun yksin retkeilee, että miten sitä iltansa niin viettää, kun ei ole samalla tavalla tekemistä kuin kesällä, kun kesällä voit kalastella ja sitä sun tätä, niin nyt täällä säkkipimeessä se kalastaminen ei tunnu kylmässä ilmassa niin kauhean kivalta ja ajatukselta, mutta en mä tiedä, mä tykkään kyllä myös siitä, että kun ei ole niitä maisemia, mitä tässä nyt ihastelisi, niin kyllä mä tykkään siitä, että kömpii, mulla on talvimakupussi vielä mukana, että on kyllä niin lämmin. Sinne ja sitten kirja käteen, mulla on aina kirja ylipäätään retkillä, niin lueskella siellä ihan rauhassa ja tälleen, niin tykkään ja suosittelen sellaista. Teltassa on aina niin hyvä nukkuu, mukava nukkuu, kun on raikasta puhdasta ilmaa ja tolleen. Niin luulenpa, että jos ei tässä nyt kummosimpia tapahdu, niin tuskinpa kameraa tässä enää käynnistelee. Eli nähdään huomenna aamupalan merkeissä ja jatketaan juttua. Heräsin tuossa justiinsa ja kello on pikkasen yli 8. Aurinko nousee tuossa 8.30 muistaakseni, vai oliko 8.40 ja tulee vähän valoa sitten tännekin. Ja aika kalsa keli, muutama pakkasaste tässä. Ja muutaman kerran heräsin yön aikana, vaikka nukuikin kyllä ihan sinänsä hyvin, menin tosi aikaisin itse asiassa tonne telttaan ja nukkumaankin ja tolleen, mutta joo, ihan hyvät yöunet tuli. Yleensä aina reissun ensimmäinen yö on vähän huono, mutta nyt oli kuitenkin yhden yön reissu ja silleen kiva, että sai nukuttua. Mutta ei tässä muuta, lähdetään aamupalaa tässä ihan ensimmäiseksi ja kahvit tietenkin tippumaan. Otin tälle reissulle Aeropressin pitkästä aikaa mukaan. Olen käyttänyt sitä MSR sellaista
kahvisihtiin se on ollut aika hyvä, mutta kyllä tuolla parempaa tuolla Aeropressilla tulee. Yksi näistä päivän kohokohdista on aina kun saa kahvia käteen. Mulla ei ole enää muita tommosia paheita. Mä oon lopettanut aikoja sitten kaikki tommoset tai siis tupakoinnin lopetin tossa. Siitä on jo yli 10 vuotta varmaan. Ja sit mä en alkoholikaan käytä oikeastaan juuri ollenkaan enää. Koitetaan tästä saada tää munakokkeli, eli aika hiljaisen lämmöllä. Sitten kun se alkaa hyytyä, niin otetaan aina vähän aikaa pois se. Retkikeittimen heikko kohta tietenkin on se, että toi lämpö on niin pistemäinen. Tulee tähän keskelle pannua, niin tässä on tärkeää, että se ei ottaa sitä välillä tosta pois tosta. Saadaan sekoitettua tasaisesti, ettei pala tuohon keskelle sellaista kokkaretta. Sitten kun kananmuna on silleen hyytynyt, mutta ei kuitenkaan ihan kuiva, niin mahdollisimman pienellä liekillä ja sitten heitetään nämä pekonit, jotka oli tosiaan esikypsennetty, niin tonne. Mulla oli tää crème fraîche, niin laitetaan tätä. Laittaa pieninä nokareina sinne, niin se on ehkä vähän helpompi sekoittaa, niin laitetaan sinne. Sitten vielä eilispinaattia. Noin. Sitten annetaan hetki siinä vielä tomaattienkin lämmetä, kun täällä on pakkasta, niin tää on ihan kylmiä tietenkin. Vähän mustapippuria tuohon vielä päälle. Alkais olemaan valmis. Erittäin jees. Sitten muutama sana, niin oikeastaan pointtaisin 3 asiaa tästä kellosta, joka on suunta vertical. Ja tässä oikeastaan ensimmäisenä tulee mieleen markkinoiden paras akunkesto, eli tälleen pelkästään kellona käytettynä normaalitilassa, niin akku kestää 60 päivää yhdellä latauksella, eli aika kauan. Ja sitten jos suoritusta seuraat GPS:lle, niin sillä parhaalla GPS-tarkkuudella akku kestää 60 tuntia. Sitten yksi asia on kartat. Tässä kellossa on tämmöiset ihan värilliset kartat. Siellä on muun muassa ulkoilukartta ja ne on tällaisia sisään rakennettuja, mitä sä voit ladata itse tähän kelloon täysin maksutta ympäri maapalloa. Mä oon itse ladannut tähän kaikki Suomen kartat. Ne on sieltä maakunnittain ladattavissa ja sisältää kaikki tärkeimmät tiedot, muun muassa korkeuskäyrät ja vesistöt ja polut ja tärkeimmät maamerkit. Ja mikä parasta, ne on kaikki offline-karttoja, eli ei tarvitse mitään internetyhteyttä olla. Muuta kuin tietysti silloin, kun ne kartat tänne kelloon ladataan. Eli se pitää tehdä aina ennen retkeä tietenkin, että jos olet menossa uudelle alueelle. Sitten tässä on tietenkin tämmöiset toiminnot kuin korkeusmittari ja kompassi ja barometri. Ja kompassi nyt ei tarvitse varmaan kertoa, mitä sillä tehdään, mutta sitten barometri tarkoittaa sitä, että se mittaa ilmanpainetta ja antaa tarvittaessa sit myrskyvaroituksia, tai sitten voit itse seurata sitä ilmanpaineen kehitystä. Eli sehän menee käytännössä niin, että jos on tasainen ilmanpaine, korkea ilmanpaine, niin sää on aika hyvä. Ja sitten jos se yhtäkkiä putoo, niin sitten se tarkoittaa sitä, että kun se tulee matalapaine, ilmanpaine laskee, niin silloin alkaa tuulemaan. Ilman liikkuu sinne, missä on enemmän sille tilaa. Sitten tässä on myös muuten itse säätiedotukset, eli pystyy katsoa säätiedotuksia eteenpäin tästä. Ja siellä on myös noiden lämpötilatietojen lisäksi niin
just niin kuin pilvisyystilanne ja myöskin tuuli, että kuinka monta metriä sekunnissa tuulee, niin se on kyllä silleen Melojalle aika kiva. Tänne voi reitin importtaa ihan mistä vaan GPX-tiedoston. Sen voi tehdä sillä suuntoäpillä tai sitten ihan millä tahansa sovelluksella, tietokoneella tai kännykällä, mutta mä kerron nyt niin kuin lyhyesti, että miten mä itse teen, mitä mä itse tykkään reittejä suunnitella. Niin mä käytän tätä Karttaselain-appia. Mulla on se tietokoneellakin, mutta se toimii kännykässä mun mielestä tosi hyvin. Ja tän hienous on se, että täällä on tällaisia lisäaineistoja. Muun muassa retkeily- ja luontokohteet mulla on tuolta päällä ja sitten laavut ja tuvat. Löytyisi myös uimarantoja sun muita, mutta nämä on aika kiva olla päällä tässä, koska käytetään tässä nyt esimerkkinä vaikka Repoveden kansallispuistoa, koska siellä näitä luontokohtia, näitä retkeilyrakenteita riittää, niin ihan vaan demotakseni. Että täällä on tulipaikat merkitty ja sitten on siltaa ja tuolla on jo toi Katajavuoren näköalatasanne ja niin poispäin. Niin sitten tämän pohjalta tykkään suunnitella reittejä ja näitä pidempiäkin reittejä ihan turvallisuussyistäkin, että jos haluaa ripotella matkan varrella just autiotupia, laavuja ja tollasia, niin täältä pystyy suunnittelemaan tämän reitin. Laitetaan nyt tuonne näköalatasanteelle tämmönen vajaan 2 kilometrin melontareitti ja tallennetaan, sitten nimetään se vaikka Repovesi. Noin, ja sitten täältä, kun se reitti on tallennettu, niin infonäppäimen takaa löytyy tämmönen kuin kohteen tiedot, ja siellä löytyy tämmönen kuin avaa sovelluksessa. Ja sitten täältä etsitään suunto, ja näin, se on meillä täällä suunnan sovelluksessa. Ja täältä sen pystyy sitten tallentamaan, muokkaamaan, nimeämään, mitä nyt haluaa ensin tehdä ja sitten sen jälkeen käytä kellossa ja tallenna, niin sitten se tulee tänne kelloon. Kello on se reitti ja sitten kun lähdet sinne melontaretkelle, niin sitten vaan sieltä avataan kartat ja laitetaan reitti päälle, niin sen avulla voi sitten navigoida sinne kohteeseen. Pikkasen luonnon tiedettä tähän, semmoinen ihan knoppitieto, jos et tiennyt tällaista juttua, niin ihan kysytään tätä alkuun, että tiedätkö mitä ero on retkiluistelijalla ja melojalla tälleen niin kuin alkutalvesta? Ero on siinä, että toinen tykkää tällaisista pilvisistä päivistä, toinen odottaa aurinkoisia päiviä kuin kuuta nousevaa. Nimittäin siinä on semmoinen juttu, että uutta jäätä ei pääse muodostumaan silloin, kun on tällainen pilvinen päivä. Se johtuu siitä, että kirkkaalla kelillä järvessä tai ylipäätään vesistöissä on lämpöä, niin se karkaa avaruuteen ja sitten samalla sitä jäätä pääsee muodostumaan siihen veden pintaan. Ja jos siinä on pilviä blokkaamassa sitä lämmön karkaamista, niin silloin ei pääse muodostumaan uutta jäätäkään. Ja tästä samasta syystä hyvin usein siltojen alla on usein heikompi jää, ihan vaikka ei olisi mikään virtapaikkakaan, niin siltojen alusia kannattaa varoa, koska siinä on se lippa siinä päällä, niin se ei pääse jäätymään samalla tavalla. Ja jos et usko mua, niin kokeile vaikka kotona, ota 2 ämpäriä, laita niihin vettä ja ulos pakkaskelillä. Toinen avonaiselle paikalle, missä ei ole mitään siinä päällä, ja sitten toinen vaikka autokatoksen alle, niin se jäätyy nopeammin, joka on siinä avonaisella paikalla. Eipä ole muita näkynyt täällä 2 päivään nähnyt ristin sielun. Väittäisin, että ei ole yhtäkään venettä tällä järvellä tällä hetkellä.
Tyynikeli ei kuulu yhtään mitään. Muutama hanhen tossa näin äsken. Viimeisiä hanhia vielä. Muutamia täälläkin. Kyllähän tässä väkisinkin hiipii mieleen ajatus, että tässäkö tää nyt oli sitten tää 2023 melontakausi, mä en vielä tiedä. Vähän riippuu nyt, että miten tässä vähän kylmää luvattu nyt lähipäivinä, mutta jos tässä nyt tulee kuitenkin silleen, että hidastuu tää talven tulo, niin mahdollisesti vielä mennään. Mutta pakko sanoa, että on ollut kyllä aika hieno kausi. Päällimmäisenä mielessä tietenkin nämä viikon reissut, eli vajaa viikko oltiin Veetin kanssa Joutenvedellä silloin toukokuussa ja sitten juhannuksen tienoilla se 8 päivää siellä Inarilla ja Vätsärin erämaassa, niin se oli kohokohtiin ja sitten tietenkin tuossa reilu kuukausi sitten Martinin kanssa, kun oltiin 8 päivää Koloveden kansallispuisto, Linnansaaren kansallispuisto ja Joutenvesi, niin siitä on tulos vielä videokin itse asiassa. Nyt se on aika lailla varma, että se tulee tämän videon jälkeen. Eli sitä on tässä editoinut, mutta matskua on paljon ja sitten siitä mä haluan tehdä jotenkin erityisen hyvän, kun oli niin vieras kaukaa Kanadasta, niin mä vähän panostan siihen silleen, että mä oon äänitellyt siihen voiceovereita tässä viime aikoina ja tolleen, mutta alkaa olla silleen raaka leikkaus tehty ja silleen runko selville ja tolleen. Mut mahdollisuus ehkä ensimmäistä kertaa kuitenkin kanavan historiassa saada vähän kansainvälistä yleisöä, koska Martinilla on aika paljon seuraajia kuitenkin. Että se on silleen tuttu näistä melontaseikkailupiireistä, niin senkin vuoksi niin mä haluaisin tehdä siitä silleen ihan vielä sliipata sen kunnolla. En ole pitänyt sen kanssa kiirettä. Niin. Se alkaa olemaan loppusanoja vaille tämä video taputeltu valmiiksi ja ollaan autolla ja otetaan kamat kyytiin, lähdetään kotimatkalle ja näin. Jos sua kiinnostaa tää kello, niin mä luulen, että kiinnostavaa tietoa löytyy tuolta videokuvauskentästä. Käy sieltä katsomassa lisää ja tosiaan sen unohdin sanoa, että on täysin uusiutuvaa energiaa käyttäen valmistettu ja täysin 100% hiilikompensoitu kello ja valmistettu Made in Finland. Valmistettu tuolla Vantaan Tammistossa 10 kilometrin päässä meikäläisen himasta itse asiassa. Mutta sillä lailla. Kiitoksia sulle, kiitoksia Keskisen kellolle yhteistyöstä ja me nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moikka!